Moi ja hirveä kivaa, mikä päivä tänään nyt ikinä onkaan. Mikä päivä tänään muuten on? Ehkä keskiviikkoiltaa. Sovitaan, että tänään on keskiviikko. Siis sen lisäksi tiesittekö, että mun unirytmi kun on ihan päin mettää, niin mulla on myös toinen ongelma. Mä oon niin koukussa torkuttamiseen, torkkukytkin. Siis te tiedätte, mikä on aamun oikeasti ihanampaa kuin se, että sä heräät ja sä et haluaisi herätä. Ja sit sä voit vielä laittaa sen torkun päälle ja sulla on vielä aikaa nukkua vaikka 5-10 minuuttia. Kui ihanaa! Siis ihan niinku parasta. Ja siis normaalit ihmiset varmaan just torkuttaa sen joku 50 minuuttia. Mut mun torkukytkin on 9 minuuttia. Ja yleensä puhutaan niinku tunneista, kuinka mä torkutan. Tänään meni 2 tuntia. 2 tuntia. Mulla oli ensimmäisen kerran kello semmos 10:00 ja viimeisen kerran se taisi soida vähän yli 12. Ja yhteen piti mennä töihin. Joten olipas taas tosi tehokas aamu. Ja sit tarpeeksi joku torkuttaa, niin mulla ainakin käy silleen, että mä alan näkee unia. Ja vielä parempi, koska musta on tosi ihana nähdä unia, koska se on vähän kuin kattois leffaa. Ja sit se on jatkuu sen jälkeen se uni, kun se kello on soinut, ja sä oot laittu sen torku päälle ja laitat silmät kiinni, niin uni jatkuu. Ihan parasta, oikeesti. Cool. Ja sit tässä on näitä huonojakin puolia, sit just se, että kun pitäisi saada se unirytmi muutettua. Ja kun torkuttaa, niin mä voin kertoa, että unenlaatu ei oo mitään kauhean hyvää. Niin mä oon aika usein tosi väsynyt. Mut mä en usko, että mä oon ainut tän ongelman kanssa. Koska tää on niin koukuttavaa, niin mä uskon, että aika moni muukin tekee tätä ihan samaa. Mut siihen mä en oo kyllä oikein vielä syttynyt, että pistäis kello soimaan vaikka 8:00, vaikka pitäis herätä vaan 10:00 ja sit vois niinku 8:00 katsoa, että aah, mulla on vielä 2 tuntia aikaa nukkuu. Se ei oo yhtään sama kuin et torkuttais silleen 9 minuutilla esimerkiksi. Et mä en vaan ymmärrä, minkä takia mä en vaan niinku suoraan voi laittaa se kello soimaan sinne 12:30. No siis sen takia, koska mun pitää muuttaa unirytmi. Mut jos ei pitäis muuttaa unirytmiä, koska mä teen tätä vaikkei mun tarvis muuttaa edes unirytmiä. Tosi ärsyttää. Tiedättekö muuten? Mä oon kuvannut tän video yhden kerran. Mä kuvasin tän aamulla silloin. Melkein heti sen jälkeen, kun mä olin herännyt. Mun ääni oli silloin jotenkin tosi käheä. Mä kuulostin aika typerälle. Ja sen lisäksi mä harjasin hiuksia siinä samalla. Ja onneksi katsoin sen videon ennen kuin tai ette lisännyt sitä suoraan YouTubeen, koska mä teen välillä sitäkin, että mä kuvaan vaan jotain ja lisään se suoraan. Koska, siis, mulla oli ihan jäätävän pitkät kainalokarvat. Niinku Laura, oikeesti, miksi et huolehdi itsestäsi? Ihan hirveetä. Ja se on aika paha kyllä oikeesti, mitä on ihan sikatarkkaa katsoa, kun laitat jonkun videon niin kuin YouTubeen, ettei siellä ole mitään sellaista juttua, mihin ihmiset takertuu. Koska siis koko videon pointti menee ihan ohi, kun kaikki vaan takertuu siihen johonkin turhapäiväiseen asiaan, mikä luultavasti olisi ollut just ne mun kainalokarvat. Tosi noloa. Nyt ei oikeasti oo enää. On vaan tämän mun tukkaa. Joo. Ei kai siinä. Ei mulla oo kamerakin havinossa. Ei mulla mitään muuta. Ihana, mulla on huomenna vapaa päivä. Taas vaihteeksi. Taas mä kattelen vaan tohon näyttöön, enkä tohon kameraan. Joo. Moikka!